Me saavuttiin tänään tänne Ähtäriin Jokki-koneistukselle pitämään koulutuspäivää meidän Oscar-liiketoiminta-alustaan. Käytiin yhdessä Kallen kanssa läpi koko prosessia, eli aloitettiin ihan tuolta myyntitilauksen kirjaamisesta ja käytiin eri toimintoja. Mitä sen jälkeen sitten tapahtuu, niin järjestelmässä yhdessä läpi. Käytiin sitten lisäksi katsomassa tuolla varaston puolella myös vähän, miten siellä noita meidän eri helppokäyttöliittymiä käytetään. Ja ihan noiden loppukäyttäjien kanssa yhdessä niin katsottiin, miten hommat tulee jatkossa toimimaan. Ennen käyttöönoton alkuun niin on ollut paljon kaikkea tekemistä Kallella myös, mitä hän on joutunut tähän tekemään. Eli hän on työstänyt meille konversiomateriaaleja, eli asiakkaat, toimittajat, nimikkeet. Paljon on Excelin täyttelyä. Eri tuotteita leimata ylös ja niille sitten niitä työvaiheita, että miten ne tehdään, että millä koneilla ne käy. Että siinä se suurin työ on meillä ollut. Käyttöönottoprojektin alkaessa käytiin Kallen kanssa yrityksen toimintaa läpi, mitä täällä tapahtuu, ja sen pohjalta määriteltiin Oscariin, mitä toiminnallisuuksia otetaan käyttöön. Ja sen pohjalta päädyttiin parhaaseen mahdolliseen toimintamalliin Jokki-koneistukselle. Nyt meillä on tuotannon ohjausjärjestelmä käytössä ja siinä sitten, että nyt siellä on kaikki. Eli sinne leimataan työt, nähdään kaikki materiaalit, kaikki tilaukset, kaikki on linkittyy toisiinsa. Joo, nyt me nähdään paremmin tuo meidän varastosaldot, kaikki mitä meillä on tuotteita, puolivalmiita materiaaleja. Ja kaikki sieltä tulee nyt sama järjestelmän takaa. Meillä on paljon asiakkaita teollisuuden alalta ja me ollaan sillä kokemuksella voitu rakentaa tämmöinen vakioitu, hyvin dokumentoitu toimintamalli, mitä me sitten käytetään hyväksi näissä uusissa projekteissa. Asiakas kun kasvaa ja se liiketoiminta kehittyy, niin Oscar kasvaa siinä yhdessä mukana ja mennään asiakkaan kanssa yhdessä eteenpäin. Puolen vuoden päästä uskon, että meillä on paljon parempi tämä meidän toiminta kokonaisuudessaan ja asiakkaalle pystytään kertomaankin sitten heti tilausvaiheessa, kun nähdään niitä kuormia paljon milläkin koneella on, että onnistuuko se niiden pyydettyä. Ja nyt kun me nähdään kuormitusjonoista heti sitten jatkossa, mihin väliin sen saa tehtyä sen työ. Oscarin kanssa toiminen on ollut kyllä tosi helppoa ja sieltä on saanut apua joka asiaan, mitä on tarvittu.